olette nyt. Ja nyt annetaan yleisössä hieman varaa sieltä, mitä lentelee. Jääkot herranen, aika vielä tahdilla ja se on siinä! Ymmärrä! Mitäs meidän aika oli? Kasvan ritari, kaari kunnia! 8.31 sekuntia, eli tällähän on lyöty kaikki mahdolliset ajat, mitä ollaan eri kaupungeissa käyty, niin Turussa, Tampereella kuin täällä Helsingissä. Ajan ennätysaika on siis 9.3 sekuntia, ja tällä hetkellä se on 8.3 sekuntia! Siinä oli kyllä härkänen isku, ei voi muuta sanoa. Siinä oli tekniikka, taktiikka, voima, tarkkuus, kaikki toimi. Kasva moukari! Kyllä! Paljon tulla kysymään, että miltä nyt tuntuu? Erittäin hyvältä, ei henkikäyminen kyllä tittosan. Mä sanon sun päähän, mutta oli kypärä, niin ei haittaa mitään. No, suojaus ennen kaikkea. Onko tyytyväinen suoritus? Erittäin hyvin. Eikä kun mä olisin, että mitä siltä vasta sun perus hajoamainen. Kestähän meni hyvin. Se meni, se oli todella mallikkaasti tehty. Mitä luulet, onko tässä enemmän nyt sit väliä voimalla vai tekniikalla? No sillä pitää osua niinku tota, vähän niinku tanssarimaan ojasta tota puun päälle, että niinku osuu mahdollisimman kovaa, mahdollisimman nopeasti. Tietoja päälle, vasemmin pitää osua se kärjen tota, tietoista tappuneeseen ja vetää sitä läpi. Ja se pomppaa sitten sun pitää tätä voimassa on pidetty mahdollisimman pitkä impulssi. Voimme käyttää aikaa tätä impulssia, mitä saa pidettyä korkealla. Kyllä, siinä tuli erittäin hyvä lajianalyysi tähän. Ja tästähän on myös tulossa sun YouTube-kanavalle videoita. Totta kai. Kaina pitää laittaa. Kaikki julkisuus on positiivista, paitsi se on tullut linnaan. Mä oon niinku murtomies, mä oon että rikollinen, kun tää meni rikki tällä. Se on just näin. Ottakaa hänen Uncle Sam's Patriot YouTube-kanava tilauksen. Tästä myöskin tulossa videota. Ja nyt hei, tänne saa tulla muutkin kokeilemaan ennätysyrityksiä. Meillä on täällä lumenluo. Ja sitten kova kannustus kanssa, että kyllä. Jesse! Täällä on viralliset palo. Ja katsotaan, Janni nousee nyt tonne Jessen käsille. Ja ootteko valmiina? Jep. Ja lähtee nyt. Aika alkaa. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmen. Kuntilla, niin tuukaa vaan pöydälle. Täällä Jesse yrittää yli ihminen, yli suoritus. Jesse! 16. Nousee. 18. Oli aika! 19. 20. 25 sekkaa mennyt. Vielä vaan! 25 sekuntia mennyt. Jesse! Nousee! Hyvä! Hyvä! Anna mennä! Vielä yksi! Hyvä! Hyvä! 40 sekkaa. Ilmaa. Huidaan, huidaan, sitten huistaa. 45 sekkaa. Yes! Jäi! Sankari, hyvä! Uskomato! Hyvä, Janni. Yes! Hienosti tehty, Janni. Hyvä! Mä voin täältä siirtää mikin Janni. Terve Jesse! Terve! Voimaan valtiassa kilpasaamisen kuningas. Miltä tuntuu olla ennätyksestä nyt taas tekemässä rykässä? Kyllähän on aina hienoa päästä tekemään uusia ennätyksiä ja sunkin video on tullut paljon katettua ja eri haasteita, että kyllähän sä oot alkuperäinen suomalainen YouTubettaja ja alkuperäinen haasteiden tekijä YouTubessa. Kiitos Keisari, kyllä ilo tulee jatkaa. Niin kuin, jos mä oon niin kurkeavan kärkeen, sä oot jatkaa laajentamista. Meillä kyllä semmosia tykisiä, että sata, eikö se sata vihreätä, kun mullakin on vedetty, oli vähän sokerista. Vähän sokerista. Oliko se, taisi se olla joku pikkasen ehkä yli sota, noin. Niin, hirvetä tykitystä. No mitä luulet, tänään kun ponnetaan naista, nostetaan korkealle, kato niin kuin naisen arvo kunnia, niin miten, mikä tulos tulee? No, Janni Hussin paino ei toki tässä sanota, että mikä se on, mutta kyllä mä veikkaan, että hänellä olisiko 30 toistoa jossain minuutissa. Se on kyllä, saa niin kuin, joka toinen sekunti rykästää ylös niin ilmaa. Ilman hän käy lentäänkin, mutta ja Jesse on mulle, Jesse, kyllä vielä korkeammat, rakettimoottori, kyllä, avaruusraketti, kyllä. Et, vähän pitää yrittää säästellä voimissa, ettei Janni lähde justiinsa lentoa siitä. Niinpä, vähän niinku lipsat. Sen takia nostetaan niinku tämmönen, niin kuin painetraiteri, noin niin lipsat. Niinpä. Niin mitäs suunnitelmissa on voimamieskisoja, joita lähtee näin, ehkä se on top 300 näillä Suomessa päästä voimamieskisoissa? No se on, niinku tän vuoden tavoite on päästä Suomen vahvikisoissa top 3, että se on kova tavoite, mutta
tähtää tähtiin ja laskeudu puuhun. Niinpä, kato se mitä saa se mitä yritetä, haaveita enemmän pitää yritystä. Hei, tuu joku päivä mukaan, että salille, minä hankkaan säkkiä tätä, tuukko mukaan tähän riehä. Missä me lähdetään salille? Mä oonko konsolissa, salini.fi Vantaa, se on kato hyvä, tuu ihmeessä käymään joku päivä. Se on kaikki mahdolliset laitteet siellä Korsossa kato. Korsan kuningaskunnassa kato. Niinpä. Se on kyllä hyvä. Mitäs muuten, mitäs on tää kierto jatkuu lisää tempauksia tulossa? No, jatkuvastihan noita uusia juttuja keksitään. En tiedä, että mitä tulee seuraavaksi syömään, mutta voimailujuttuja ja paljon syömistä. Niinpä, pitää syödä, kun antaa nostaa rautaa. Kato, kasvattaa mahaa, niin ei voi tehdä pahaa, kun voimailuja. Mahtava mahamies ja rasvakanuja, kato niinpä. Kyllä. Mitä muuten sitten, miten kauan, tuleeko sitä paha olo, kun syö, niin vaikka 25 pommumpi meni, niin tuleeko hirveä olo? No, keskiviikkona, eli 2 päivää sitten söin se 25 pommumpi, niin kyllä me sen jälkeen selvittiin ihan kaikki vatsalaukussa takas seinolaa kotiin Turusta ja pystyi juttelemaan ihmisten kanssa tunnin. Mutta siinä valtiin paastottiin. Eli tänä aamusta mä ensimmäisen kerran söin oikeastaan sen jälkeen. Aika hyvä. Mä söin yhden Burger Kingin peikokin, niin mä oon 3 päivää töttöryä ja samariini maistin. Kyllä jätkä on kyllä kuningas. Arvostaa. Jätkä hyvää, kun olet tykitetty. Kiitoksia. Sankari, supersankari. Mä oon Y-mies, mutta sä oot J-mies, johtaja! Sillä lähtee, kato. Kiitos. Terve, Janni. Terve. No miltä tuntuu, että tämä kuningattaren tunnerusennätys on tärkeänä osana? Miltä tuntuu? No tietenkin vähän jännittää. Et mullahan on onneksi aika helppo osa siinä. Et mä saan vaan keskittyä lekottelemaan siellä. Mutta onhan se tosi jännää, kun ei tiedä tippuuko päin. Niin se on pelottavaa, tietysti. Mitä luulet, mikä on Jesse, saa tuloksi? Mikä tulee? Jesse on kyllä, hänellä on rautaiset olkapäät. Kyllä mä sanon, että me minuutissa tehdään 20. Se on kyllä aikamoinen tykkä. Miten sulla on muuten mennyt nämä muuten ennätykset, että sulla on ollut kiireistä ja hyvää menoa, sulla on niin positiivista roolimallia tullut naisille, miehille ja kaikille, että se on hyvä positiivinen, että sä et valehtelekään esittämään, se on suoraan kato asiat, niin miten sulla on jatkunut tämän linjan pitäminen? No kyllä siihen pyritään, että sanotaan näin, että vastoinkäymiset elämässä on opettanut sen, että pakko vaan mennä siihen omaan suuntaan välittämättä siitä, miellyttääkö se kaikki. Niinpä itsekin oli kato aikana niin säännöstä ooritusta ja keskustelusta keitossa, jos pystyi 20 minuuttia pystytään sitten maata, nyt vaan ennätystä, että ollaan hatkaamassa jääkuuta, niin kyllä niissä voitto tulee kato. Todellakin. Niinpä, että kiitti sulle kyllä jatkat hyvää. Onko muuten mennä terveisiä katsoja, mitä niin kannattaa tehdä, että onko elämä joku positiivinen asennevinkki? Kyllä asennevinkki. En mä tiedä, siis ympäröikää itsenne positiivisilla ihmisillä. Kiitos, kun tuli. Kuni, tarkoittaa toivottavasti legendaarista tsemppiä. Ja vielä kuulin yli-ihminen suoraan. Yes. Hyvä. Hyvä, yes. Kiitos. Finnish Champions Icebreaker. Suomen mestari jää rikkaudelle. Sitten jäätty pöydällä. Mä en nollannut sitä. Niin, joo. Oot se 8:31 sanoa. Se oli nopeammin. Joo. Olit. Kiitos. Tää oli hyvä. Mistä tuli tää idea? Nyt haluat näistä monenlaista tämmöstä ideat, että 10 000 ennätystä. Mistä tuli niinku idea, että tosi vanhoja kunnon klassikko-ohjelmia, mikä kaikki tietää niinku uudestaan Foxille. Mistä tuli niinku idea niinku uudelle kanavalle? Mistä tuli tää idea näihin kaikki klassikoihin? Idea tuli siitä, että halutaan tehdä sellaista hauskaa ohjelmaa, joka on niin kuin suomalaisen kansallisidentiteetissä ja niitä freshataan ja niin kuin tuoda taas takaisin. Sieltä se idea saapuu. Ja loistavasti on muuten onnistunut. Joo. Niinpä. Onko mitään muuta, onko salaisuuksien perhon taakse kurkistettu, onko mitään niin kuin erikoista vielä tuossa lisää? On tulossa. Vielä uutta ja paketta, mutta sitten voi vielä kertoa tässä vaiheessa enempää, että me kerrotaan siitä sitten lähempänä kesää. Keväällä myöhemmin tulee lisätietoa uutta ja makeetta suomalaista sisällöä tulee lisää. Mitä muuten sulla, kun ennätystä on tehty ja muuta, niin mikä sun nimi on? Mä oon Teija. Teija, joo. Terve, yes. Teija. Moi. Mitä sulla on mennyt? Onko erikoisia ennätyksiä kuvaus? Onko tämmöistä mysteerisiä asioita, kun kalakset räjähtävät, niin se on kova? No kyllä ehkä vähän sen semmosia on kyllä ollut havaittavissa, joo. Mutta kannattaa katsoa Foxilla sitten, kun se alkaa 10.3. niin siellä on kuule sit räjähdysmäisiä ennätyksiä tehdä. Niin, tässä on muuten sekin hyvä, että tässä on semmoinen ennätys, että se on hyvä linja, että tässä on kaikkia niin sanottuja hauskoja syömisen ennätyksiä, haudanpakavaa. Kaikki on se positiivinen yrittämisen ilo. Niin jokainen löytää se omalaisen, mitä yrittää, mitä tehdä, että ei tarvitse maailman paras 100 metriä, jos se on maailman paras lumien luomissa. Kaikki on se yrittämisen jännitys tiivistä. Kyllä. Kaikilla on jotakin. Kyllä, se on juurikin näin. Kyllä. Sakottaa näin keskustelua. Hyvä, loistavaa. Kiitos teille kuule molemmat tää. Hyvä, arvostaa. Kiitos. Kyllä vaan meidän pitäisi pikkuhiljaa ruveta tästä ennätysyritykseen. Mikäs me otettaisiin tavoitteeksi tähän? 25 plus.
kuulostaa hyvältä. Ja musta on myöskin ihan mahtavaa, että mä itse puhun tässä, että mikäs me otettaisiin tavoitteeksi, koska siis vähän vaan makaan tässä. Mutta mä siis punnitsin itseni tänään aamulla ulkovarusteiden kerran. Takki päällä 61,1 kiloa. Nyt otettiin takki pois, niin siitä pikkusen sitten tietenkin vähennetään. Mutta onko tää semmonen paino, että sä ehkä kenties treenaat täällä normaalisti? No en mä ihan välttämättä noin kevyellä painolla normaalisti treenaa, että kyllä se on niinku yli 100 kilossa yleensä, että sillä pään päälle punnertaa. Okei, eli mä oon siis kevyen sarjan paino sulle tänään. No ei siinä mitään, hei lähdetään kokeilemaan. Ihmis punneruksen Suomen ennätys ylitys. Ja juonto kapula siirtyy eteenpäin. Ei riittänyt peruskunta. No tätä voimaa oli, mutta happea ei vaan tule enää kappaa ja lihaksi. Mut kyllä niin on tosi tyytyväinen tuohon suoritukseen, että yllättävän nopeasti saatiin toistoja tehtyä. Siis tiimisuoritushan tää oli. Niin kyllähän mä tosiaan siinä joudun ihan hieman myös vatsaani vähän jännittämään. Mutta jännittikö muuten? No kyllä se vähän jännitti sit siinä loppuvaiheessa, kun mä ajattelin, että mitenköhän päin täältä tullaan alas, että mä oikein kannustan sua tekemään vielä pari lisätoistoa. Mutta toi on tosi hauskaa olla kyllä. Mä tosi mielelläni tuun sun treenit pariksi jatkossakin. Mä voin vaikka ottaa pienen dietin tohon alle, niin saadaan sinne pikku enkat sieltä vielä. Mutta hei Jesse, me tehtiin Suomen ennätys! Kiitos tästä. Hei Jesseä saa tulla jututtamaan, ottamaan yhteiskuvia. Ottakaa tietenkin Jessen YouTube-kanava myöskin tilaukseen. Ja seuraavaksi me hyökätäänkin sitten vähän erilaiseen ennätysyritykseen. Nimittäin Uncle Sam's Patriot on täällä nyt tänään paikalla ja me yritetään tehdä jäänmurskauksen uusi ennätys. Eli tuosta näette, hyvä yleisö, jääkuutioita ja se yritetään murskata mahdollisimman nopeasti. Mutta pieni käsi vielä, Jesse Pynnönen, uusi mestari! Kyllä on, siis tää oli kyllä ihan helppo. Aika alkaa nyt. 65 armeija. Se lähtee kuule nopeasti siitä liikkeelle. Anna mennä vaan, kato. Kerro sitä elämää. Yes. Ja vielä siitä noin 18,12. Voi ei! Se on hyvä sota. Mutta kun heittää, niin se lähtee liikkumaan se ämpäri, se vähän vaikeuttaa. Löytyy jalkapallokeli. Eli täällä kuuluu kyllä jalkapallolla. Haakaa tasoa ja liikkuu.